Ahora que está. Ahora que está. You don't know what yesterday's friend. Barra Kasman. Maker. How it feels to play Azir. New Azir, stimulate your senses. Ossi. No. Haluatko kuulla mun urki jaksin symfonian? No. Kaunista. Mä tiiän. Tää on ihan vituu syöpänä leini. Teillä on tämmönen pieni poke. Aiii! Mä suojaan. Ei. Suojele mua! Mä kuolen itse. Mä oon perin. Ah niin, ei nyt oot enää. Mä oon kolme! Mä oon easy peli, et sä nää. Ei no. Sä kuolet. Ei mulla. Paska! Mitä siellä tapahtuu? Taivaan ja kuolle. Ai se on vähän niinku Eino. Sen et jaksina pystyy, jos et jaksina pystyy tässä Flash Stunin. Joo. Jos tunnu ees. Mitä? Mä tunnu ees sitten mä sä. Sä tiedät se, niin, se Risita, se, niin, se naurava niin italialainen jätkä. Se. Joo. Niin, tohon sopii se. Ossu, mistä tää paska tulee? Paskaheli tulee. Se tulee susta vittu. Se tulee topista. Ei oo se nyt vedä päälle. Mikä multirankki, se aika lyhyt. Hyvä Ossi! Peli meille! Hei, tryhardeja. Mennäkö päälle? Näin. Päälle. Mulla on nyt ois... Ossi, ota! Mika, miten siellä menee? Helvetti hyvin! Apua, sun tuolla on niinku blitzrenkkiä. Arra se puskaa ja seksi, eikö niin? Räpää se puskaa ja seksi. Terveisin blitzrenkki. Apua! No ADS reaali. Apua! Lol, oi voi. Mä tykkään tästä. Voi! Voi! Kukin kankkuu sitten vasta. Se on Joker kyllä selvästi, kun näyttää siitä, että haluaa lappua kokoisen seksuun. Easy peli muuttuu. Niin mulla on ihan ei sulla voi olla positiivista taas. Ei voikaan, kun mä seison tässä näin. Mä veikkaan, että mä en... Toi Blitzkrieg oli vaan sillä lailla. Ei oo haistaks sää. Mä haistaa paskaa, mä meisin perään. Täällä! Ei no, haistaks sää taas jotain. Pojat, apua! Ossi, mitä sä oot? Mä oon täällä, mä hakkaan niitä. Toi Blitzcrank on niin surullinen. Tuli vaan flash. Älkää huolita pojat, minä menen ja... Mun face käy toimi, hakkaas sun näppäätys tuossa jopa jo.
sun jaksin symfonia, niin... Jaksin symfonia liian kova. Ei oota vaan kuusin nyt. Tuo on nyt sitä tryhardista. En muuten mä käy yllättämässä sen. Surprise, en kyllä koskaan siitä. Oho, mikä se on? Ei täällä on, ei täällä on ytökkä. En mä tuun, mä haistan jollain. He's out, boys! Älä sano, että se ulkoa, koska muuten tuu sitten paskan pohjusti. Mitä? Ossi, mä tuun sua vastaan. Tulen. Oi, onko Ossi? Ei ole! Ossi lisäänsä! Easy peli mulle. Ei ollu easy peli mulle. Mä dashailen ympäri kenttää, sit tulee Esrea vastaan. No terve. Joo. Näin. Ei! Helppo. Muuten lähtee Esalta henkilö täältä tunnilla. Okei, ei muuten lähde. Ei. Hienosti menee pits. No ei ihan ehkä tekoina tankki. Sanoit ne arvori. Jos joku se ei sata. Mä en missä. Visi muista. Okei, se ei kuulu kaksi kuulosta. Mä haistan jotain. Tää nokkorna tuli aika hyvä urkis. Mä haistan jotain, mä en sano. Hava. Oli Jossi. Okei, nyt lähtee pojat. Jos toi ei ollut rektaus, niin minä en tiedä mitään. Onneksi ei satu. Satu. Tuo. Turrette tässä. Ei oo. Mitä oot se vittu? Siellä. Mä sanoin TP-tää. Ei mulla oo TP-tää. Oisit sanonu, saatana. No mä sanoin, että mulla se on cooldownilla. En sanonut, mut... Kuudellussa. Onko se on kivaa? Ei, no saat, ehkä sä oot vaan huono. Mä lopetan tosi. Mitä? Ei, pojat, täällä tarvitaan 12 apua. Sekkaa mä tuun. Ei pojat, mä tarvin apua täällä. Mä sairaan nopee. Mä tulen. Ta-ta-da! Ossi. Nyt mennään. Ei no nyt toppi. Ei nyt mennään vaan endaan. Ei no nyt tänne näin, ei no tule. Ei no tule tanki nytte! Me mennään endaan! Meidän potti menee ihan samassa! Ei mua kiinnosta sun pottis! Nyt ei no mennään! Nocturne hoitaa, nyt ei no mennään! Nyt toki tuohon. Nocturne hoitaa. Okei. Se
kyllä hoitaa. Se muuten hoitaa, niin. Mä hiilän. 800 hiiletä se. Jumala! No niin, nyt mennään! Nyt ei no mene, mutta tankit. Vartija päin, vartija! Nyt tulee puskutraktori! Puskutraktori! Ai! Joo. Ei näin. Kiitos ryhmästä. Tämä on se puskutraktori.